You can also have camera, I guess. It shows in when you are sharing the screen. It will still keep the cam your camera on the side. Give me 1 second. Okay, it's recording now as well. All right, let's do this. And start. We can wait a little bit more. No niin, tervetuloa tähän virolaisten yliopistojen yhteiseen webinaariin, jossa tarkoituksena vähän keskustella siitä, että minkälaista tämä Virossa opiskeleminen yleensä on, ja sitten vähän kerrotaan näistä kustakin kolmesta yliopistosta erikseen enemmän informaatiota. Ja tässä on ihan semmoinen rakenne, että nyt ensin tämmöinen yleisluontoinen tietopaketti jaiskellaan ja minä sen teille esitän. Minun nimeni on tosiaan Pekka Virkki, opiskelen Tartossa kansainvälistä politiikkaa ja aluetutkimusta. Sitten puhun vähän Tartosta sen jälkeen ja sitten meillä on kaksi muuta esitelmöitsijää täällä Taltekista ja Tallinnan yliopistosta. Ja toivotaan, että jos sitten kysymyksiä niin kun on tarkoituksena, että niihin vastataan sekä itse opiskelusta että sitten vähän tästä mustakin, niin tuonne Q&A-sektioon voi ne sitten laittaa. Voi laittaa chattiinkin, mutta etenkin jos sinne Q&A-kohtaan boksiin pistää ne suoraan, jos haluaa kirjoittaa englanniksi, niin niihin pystytään sitten täällä, jos on etenkin jotain vähän spesifimpää, niin saman tien vastaamaan. Ja lopuksi varmaan voidaan sitten käydä kyllä mikrofoninkin kautta keskustelua. No mutta aloitetaan. Eli tuossa tosiaan voi olla, että ei ihan tuntia tai kahta tuntia saada tässä kulumaan, mutta periaatteessa niin aluksi on nämä esitelmät ja sitten voidaan käydä keskustelua. No Virosta yleensä. Varmaan aika tuttu maa useimmille vähintään sillä tasolla, että Tallinnassa varmaan useimmat vierailleet. Virallinen nimi Viron tasavalta, Eesti Vapariik, asukasluku tuo 1,3 miljoonaa ja rakas naapurimaa, eurovaluutta käy täällä. Täällä ei tarvitse siitä huolehtia, virallinen kieli on viro ja merkittävä osa puhuu sitten venäjää ja aika etenkin nuorempi polvi, myöskin minun kokemukseni mukaan keski-ikäiset, niin puhuu hyvää englantia ja vähän vanhemmat sitten myös usein suomea. Euroopan unionin, euron, OECD, Naton ja Schengen-alueen jäsen. Eli vaikka nyt koronan takia on vähän liikkuvuusrajoituksia ollut, niin
tänne. Sitten jotenkin nyt kun tuo rokote saadaan, niin pitäisi päästä. Erittäin digitalisoitunut yhteiskunta, että sen verran voin kyllä sanoa, että kun itse tänne tuossa puolisentoista vuotta sitten muutin, niin jos puhutaan siitä, että Euroopan unionin alueella ei hirveästi byrokratiaa muuttaminen vaadi, niin täällä ei kyllä vaatinut sitäkään vähän, että pari käyntiä virastossa ja digitaalinen henkilökortti ja siinä tulee oleskeluluvat ja nämä kaupan päälle. Ja muistaakseni itsekin jotakin semmoista tein ihan virastossa, mitä olisi pystynyt digitaalisesti tekemään ja täällä ainakin tarjottiin kaikki fasiliteetit sitten yliopiston puolesta alusta saakka siihen. No tuossa on listattu vähän näitä faktoja, että digitaalisin yhteiskunta maailmassa 99% valtion palveluista on verkossa, eli todella hyväksi tehty tämä tunnistautumissysteemi, vielä kehittyneempi kuin Suomessa, jossa myös on aika kehittyneitä nämä asiointipalvelut. Ensimmäinen valtio maailmassa ollut, jossa vaalitkin järjestetään verkossa, ja tämä e-residency, e-asukas mahdollisuus, käytetään myös ilmaisua e-kansalaisuus, niin on ollut iso juttu ja mahdollistanut tänne sitten semmoistakin toimintaa, mikä ei välttämättä muuten tulisi kyseeseen. Startup-skene on todella iso kanssa täällä, että myöskin paitsi Tallinnassa, joka on tietysti tämä niin kuin Viron kaupallinen keskus, niin Tartossa on myös tämä leikkisästi startupiksi. Siinä on keskellä se Tarttu, eli Tarton vironkielinen nimi, niin hub, joka toimii tässä niin kuin yliopiston yhteydessä. Et jos semmoista kiinnostaa tai harkitsee omien bisnesten pystyttämistä, niin tämä on oikein hyvä paikka siihen, oli sitten millä alalla hyvänsä. No, korkeakoulutuksen osalta, niin tämähän noudattaa näitä eurooppalaisia standardeja, eli ne on niin kutsutut Bolognan standardit, missä Suomessakin yliopistotutkinnot menee siihen, eli kandin tutkinto on oletusarvoisesti se 3 vuotta, sitten maisteri on 2 vuotta, joitakin poikkeuksia näissä sitten niin kuin tiedetään, mutta tämä on se periaate, ja tohtorin tutkinto sitten sen jälkeen 4 vuotta. Ja kansainvälisessä vertailussahan nämä on aika hyvin rankattuja, nämä virolaiset yliopistot, Tartto on ihan siellä melko lailla huipulla, ja muutkin ihan hyvin sijoittuu. Ja tosiaan tutkinnot antaa sitten kyllä jatko-opintokelpoisuuksia hyvin, koska menee näihin Bolognan kriteereihin. Vaihto ja muutenkin niin kuin muualle sitten jatkaminen niin on mahdollista, että minunkin kurssiltani tässä taitaa nyt puolet olla tällä hetkellä vaihto-opiskelemassa, että voi opiskella sitten vaikka lähtee ulkomaille, niin vielä erikseen ulkomaille ja Erasmukset onnistuu ja niin edelleen. Ja etenkin Tartossa niin on myös niin kuin tuo tutkimusyliopisto puoli, niin sanoisin, että vielä korkeampi kuin, niin kuin opetusränkkäyksessä, tai aivan erityisesti sinne niin kuin puolelle keskitytty. No, tässä on sitten vielä lueteltu nuo, mitkä jo sanoinkin, eli tässä presentaatiossa, niin Tarton yliopisto, TALTEC, Tallinnan teknillinen yliopisto, ja sitten tuo Tallinnan yliopisto, joka tuossa muutama vuosi sitten perustettiin oikeastaan niin kuin nykymuodossaan yhdistämällä muutamia muita sitten akateemisia laitoksia. Tutkinto-ohjelmista, niin tosiaan tässä nyt on aika lailla se, mitä noin niin kuin yleisluontoisesti voi sanoa, niin kirjoitettukin. Itse olen kyllä kokenut, että tämä nimenomaan tämmöinen poikkitieteellinen lähestymistapa ja niin kuin siinä mielessä antaa todella hyvät akateemiset valmiudet, että on niin kuin kyllä itse kokenut se erittäin hyväksi. No, yrittäjähenkisyys, en tiedä nyt näkyykö se niin paljon, riippuu varmasti paljon tutkinnosta, mutta itse tutkinnoissa, mutta tämä niin kuin mahdollisuus siihen, että akateemiseltakin polulta voi sinne ponnistaa ja niin kuin tarjota liike-elämään käyttöön omaa osaamistansa myös niin kuin omien yritysten kautta, niin on täällä niin kuin aika korkeassa arvossa pidetty ja hyvin tämmöinen eteenpäin katsova meininki, ainakin niin kuin Tartossa ja Tallinnassa. Opettajia on tosiaan aika paljon, ja myöskin, niin kuin sanoin tuossa, niin tiedeyliopistosta kyse, että tutkijoita löytyy, ja siinä mielessä niin on niin kuin virikkeellisessä intellektuellisessa ympäristössä aina.
lukukausimaksut vaihtelee hyvin paljon, eli ihan sieltä 500 eurosta, ja sitten on tämmöisiä stipendejä, joilla kokonaan voi jättää ne lukukausimaksut. Silloin olettaen, että saa riittävän määrän opintopisteitä suoritettua, niin pois. Ja sitten ihan korkeimmat nousee tuonne 10 000, mutta tosiaan suurin osa esimerkiksi startassa asettuu sinne tuota parin 4 000 välille. Lääkis on vähän kalliimpi, mutta tietysti siellä sitten keskimääräiset tulo-odotuksetkin on suurempia. Viron kielellä opiskelu ja tohtorin tutkinnot on ilmaisia, ja joissain tapauksissa myös niistä saatetaan sitten stipendiäkin maksaa. Et jatko-opiskelukin on sellainen homma, mitä täällä kyllä kannattaa harkita. No tuossa sitten alumneista on mainittu nuo Skype ja TransferWise, eli erityisesti tuota teknologiapuolen startup-toimintaa, niin se on tuottanut kansainvälisiä menestystarinoita. No, yliopisto-opiskelijoita on Virossa se 45 000 tai 46 000 lähemmäksi. Kansainvälisiä opiskelijoita 11%. Eniten suomalaisia, mutta sitten paljon myös venäläisiä. Tässä lueteltu nämä valtiot. Itse tietysti kansainvälisessä ohjelmassa, englanninkielisessä tutkinto-ohjelmassa opiskellut, niin kyllä olen kokenut tämän hyvin, hyvin antoisaksi, ja erityisesti niin kuin kansainvälisten suhteiden puolella, niin se, että saa vähän perspektiiviä tuota joka puolelta, niin on tietysti erittäin, erittäin hyvä. No, hakumenettelystä, niin sisäänotto on tosiaan kerran vuodessa tämmöinen keskitetty palvelu estonia.dreamapply.com. Pieni käsittelymaksu on siellä, ja 2 tutkintoon voi hakea yliopistoa kohden. Ja aikaisemmat koulutodistukset, englannin kielitaidon todistaminen, ja sitten mitä siellä ikinä satutaan pyytämäänkään, eli vähän eri ohjelmiin on eri vaatimukset. Itse kyllä aikanaan koin tämän niin kuin, hakemisen sillä tavalla aika helpoksi. Hyvin niin kuin simppelisti, ja sitten jos tulee valituksi, niin sitten pitää vähän paperisiakin dokumentteja ehkä toimittaa, mutta sillä tavalla ei paljon maksa vaivaa, eikä tuo käsittelymaksu vaan taida kovin suuri olla. No, stipendejä sitten, niin kuin tuossa mainitsin, niin on nuo lukukausimaksuvapautukset, eli tuition waiverit, DORA-stipendit akateemisen suoritusten perusteella maisteriopiskelijoille, ja muitakin sitten tämmöisiä koulu- tai opintomenestyksen perusteella myönnettäviä stipendejä, Viron ulkoministeriö ja muita sitten oppiaine- ja yliopistokohtaisia stipendejä jonkin verran löytyy. No, asumisesta, niin sehän on täällä tietysti paikalliset, Tartu ja Tallinna nyt on kaikista kalleimpia ympäristöjä, mutta kyllä esimerkiksi Tartossakin huomattavan paljon ollaan vielä alempana kuin Suomessa. Keskimääräiset asumiskustannukset tuossa pistetty 450-600, mutta jos haluaa siitä säästää, niin varmasti kyllä onnistuu, ja toisaalta tuolla summalla saa jo aika hyvin asuttua. Asuntola on tarjolla 150 euroa, nyt jos en väärin muista, niin jossakin vaiheessa vielä tai joissakin paikoissa vielä vähän allekin sen. Ruokakustannukset on tuolla parin sadan yläpuolella. Lounastarjoukset on erittäin miellyttäviä täällä. Täällä ei varsinaisesti opiskelijaravintoloita ole, mutta täällä on melkein jokaisessa ravintolassa niin ihan tämmöinen ravintolatason lounas 2-5 euron välillä joka arkipäivä tiettyyn aikaan. Et niin kuin pikkusen kalliimpaa kuin Unicafeessa, mutta laatu on kyllä sitten kanssa ihan toista. Ja Kelan tukiin on sitten oikeus, koska ne on näitä Bolognan kriteerit täyttäviä yliopistotutkintoja, niin se ulkomaisen opintotuen saa sitten tänne hyvinkin nostettua. No, erillistä työlupaahan ei EU-kansalaiset tarvitse tänne, eikä mitään tuntimäärärajoituksia ole. Tuolla on tuo Work in Estonia, josta voi katsella, että mitä löytyy, mutta sen verran tietysti varoituksen sanana, että aika moniin palveluammatteihin tarvitaan vähintäänkin se alkeellinen viron kielen taito. Toisaalta se on sellainen asia, minkä jos vähänkin on kielipäätä, niin kyllä niin kuin suomalaiselle ei ole temppu eikä mikään. Opiskelijajärjestöjä on paljon, että tuo esimerkiksi ESN ja mitä tässä nyt
onkaan opiskelijamessuja, erilaisia tapahtumia, muun muassa nämä startup-festivaalit ja kaikenlaisia eri alojen tapahtumia. Ja myöskin ihan esimerkiksi Tarton kaupungissa niin tapahtuu todella paljon. Ja Tallinna nyt tietysti on Viron keskus, niin ei siellä kyllä tylsää tule vapaa-ajallakaan. Urheilumahdollisuudet on aika hyvät myöskin ihan niin kuin yliopiston puolesta täällä, että sitten muuten kylpylöitä on mahtavia, suosittelen, jos sellaista harrastaa. Itse tykkään käydä täällä saunomassa useammin kuin Suomessa. Tutorit ja buddit, eli tukea ja ohjausta ja hauskanpitoa on sitten luvassa sellaisille ihmisille, jotka sitä enemmän kaipaa. Opinto-ohjausta on tarjolla yliopistojen puolesta ja sitten näitä opiskelijalähettiläitä myös tutorien lisäksi, että tässä on tämä Students Ambassadors-järjestö, toimii aktiivisesti. Siinä on sitten kiitos tästä esitelmästä. Siirrytään varmaan Tarttu-esitelmään. Tässä odottelen teknistä avustusta. Niin, ja tässä sitten vähän Tarton yliopistosta yksityiskohtaisempaa tietoa. Suuri osa tästä, mitä tässä sanotaan, ei suurin osa, niin oli tuossa jo äsken käsiteltykin. Eli nyt puhutaan nimenomaan tässä näistä kansainvälisistä tutkinto-ohjelmista. No, Tarttohan on tämmöinen noin 100 000 asukkaan kokoinen kompakti, mutta erittäin kaupunkimainen Viron opiskelijapääkaupunki. Ja arviolta se joka viides tarttolainen opiskelija ja välillisesti tietysti yliopisto vaikuttaa sitten vielä paljon enemmänkin tähän, että on sitten yliopistohenkilökuntaa ja sen niin kuin välittömässä vaikutuspiirissä työskentelevää väkeä hyvin paljon. Eli sillä tavalla tuo Viron älyllinen pääkaupunki ja nuorison kaupunki niin on minusta erittäin perusteltuja nimityksiä. Ja sitten on tämä vielä Heatemöttetelin, eli hyvien ajatusten kaupunki. Että tämä on niin kuin ihan 1800-luvulta saakka viimeistään oli myös Viron kansallisen heräämisen keskus. Ja siinä mielessä niin hyvin historiallinen paikka. Yksi parhaita elinympäristöjä opiskelijoille tuon Livcom-tutkimuksen mukaan, ja voin kyllä omakohtaisesti vahvistaa tämän, että ei niin kuin sanottu, niin vaikka etenkin helsinkiläisestä saattaa tuntua, että kuulostaa pieneltä, mutta ei täällä kyllä tylsää koskaan tule. Ja Tartu on hyvin turvallinen, rauhallinen kaupunki. Ei tarvi suuremmin kyllä mitään murtoja tai häiriköintejä pelätä. Hyvin niin kuin pohjoismainen meininki, sanotaanko näin. No, kuuluu tuohon parhaaseen 1,2% maailman yliopistoista. Tässä on tämä päärakennus näkyy, Tartun yliopiston päärakennus keskustassa. Ja itse asiassa mekin sijaitsemme tämän kuvan alueella, mutta emme ihan tuossa päärakennuksessa. No, näistä rankingeista vielä vähän, niin tosiaan tuo QS ranking 2020, niin siinä näkyy, että mille sijalle on Tartto sitten missäkin yhteydessä asettunut. Ja tämähän on ollut semmoinen hyvinkin selkeästi nouseva trendi, että todennäköisesti vielä jatkaa nousua lähivuosina. Et siinä mielessä, niin jos yliopiston nimeäkin ajattelee, niin se investointi maksanee itsensä siinä mielessä takaisin.
No sitten, mitä sanoin tuossa, että erityisen tiedeyliopistomainen, niin sitäkin tämä Thomson Reuters Science Indicator kertoo, että 12 alalla niin on maailman tiedelaitosten siteeratoimen prosentin joukossa, eli opetus on hyvää, mutta tiedeyliopistona vielä paremmin ränkätty. Viro on ehdottomasti suurin yliopisto, perustettu 1632, eli vanhempi kuin esimerkiksi Harvardin yliopisto, ja aika lailla samanikäinen ja samassa historiallisessa kontekstissa perustettu kuin Lundin ja Helsingin yliopisto, eli silloinen Turun yliopisto. 13 000 opiskelijaa, 12% kansainvälisiä, yli 100 eri maasta, ja aika paljon sitten oppialankin myötä vaihtelee se tietysti, että mikä tämä jakauma sitten kansallisesti ja alueellisesti on. No, tätä ei varmaan tarvitse erikseen sanoa, mutta tosiaan kansainvälisesti parhaiten menestynyt yliopistotieteellisen elämän keskus Virossa ja tiedekunta jakoontuu, eli taiteet ja humanistiset tieteet, siellä on ikään kuin kirjoitusvirhe, yhteiskuntatieteet, luonnontiede ja teknologia ja sitten lääketiede. Suurin tieteellinen kirjasto Virossa ja hyvin kansainvälinen ympäristö muutenkin. Tässä näkyy Startan kuuluisimpia monumentteja, tai oikeastaan kaksi, eli tuossa taustalla on tuo raatihuone ja sitten suutlevat tutenkit, eli suutelevat ylioppilaat patsas. Kampuksia on Tarton lisäksi Tallinnassa, jonne tuo oikeustieteellinen on sijoitettu. Sitten Viljantissa on kulttuuriakatemia, tuolla Keskivirassa, Pärnussa, länsirannikolla ja Narvassa. Idässä on tämmöiset kolitsit, kolleget. No, tässä näkyy tämä yksi näistä kampuksen suurista rakennuksista tällä Emajoen toisella puolella. Emajoki on tämä niin kuin Tartan halkaiseva joki, ja tämä on sitten niin kuin sillä toisella puolella siitä päärakennuksesta katsottuna enemmän tuonne teknologiapuolelle keskittyneitä asioita. Biomedicum, lääketieteellisen puolen pääkampus tai kampus. Tässä on Tarton yliopiston kirjasto. Siinä edustalla myös suihkulähteitä. Tuossa kesällä etenkin niin läheisessä puistossa tuolla Toomenmäellä voi hyvin mennä tuota lueskelemaan kirjaston antimia, ja ovatpa jotkut joskus siellä jotain muutakin ehkä saattaneet tehdä. Tuossa voi vierailla virtuaalisesti Tartossa, eli virtual tour UT.ee, niin voi sitten katsoa vähän tarkemmin, että mitä nämä kaupungin nähtävyydet ja kampukset miltä näyttää. Kandiohjelmia on Business Administration, eli BBA, tiede ja teknologia ja sitten lääketiede, joka on tuo kuuden vuoden ohjelma sitten niin kuin normaalista kolmesta oikeiten. Maisteriohjelmia on sitten vähän enemmän, ja tässä on sitten, en nyt rupea niitä toistamaan, näkyy, että mitkä on hinnat sitten vuodelle, ja näihin tosiaan on näitä tuition waiver stipendejä saatavilla, että jos on riittävän hyvä hakemus, kriteerit vähän vaihtelee, niin sitten sillä ehdolla, että saa opintoja riittävän nopeasti ja niin riittävän nopeasti suoritettua, niin saa sitten tuon lukukausimaksun waived, eli heitettyä pois. Filosofiaa, semiotiikkaa, eurooppalaisia kieliä, kulttuureita, folkloristiikkaa, perinteen tutkimusta ja sitten tuota ääni- ja visuaalista teknologiaa humanististen puolella. Yhteiskuntatieteiden puolella Aasia ja Lähi-idän tutkimusta, politiikkaa, hallintoa digitaalisella aikakaudella, koulutusteknologiaa, Venäjää, Venäjän opettamista vieraana kierrona, ja tuolla on siis Narvassa tämä Narva Collegeissa. Se on mielenkiintoinen paikka, siellä kannattaa vierailla, vaikka ihan tuli starttoon, mutta tämä päivämatka vähintään kannattaa siihenkin historialliseen kaupunkiin tehdä. Informaatioteknologia ja sitten niin kuin oikeustieteellisestä näkökulmasta näitä asioita. Innovaatio ja teknologinen johtaminen, kansainvälinen oikeus,
ihmisoikeudet, international relations, regional studies, kansainväliset suhteet tai kansainvälinen politiikka, pikemminkin aluetutkimus. Se on meikäläisen ohjelma. Hyvinvointi- ja kylpyläpalveluiden suunnittelu ja johtaminen, kuten totesin, niin Virossa on monia, myöskin Tartossa jokunen erittäin hyvä kylpylä, joita suosittelen turistikohteina testailemaan. Ja sitten tuo kvantitatiivinen taloustiede. Luonnontieteiden puolella tuota, mitenköhän tuo nyt kääntyy, mutta osaatte sieltä lukea Actuarial and Financial Engineering, Applied Measurement Science, bioinsinööri puolta, tietotekniikkaa ja analyyttistä kemiaa. Geoinformatics for Urbanized Society, materiaalitieteet ja teknologia, robotiikka ja niin kuin tietokoneinsinööripuolta ja ohjelmistoinsinööripuolta. Ja tämä on sitten tosiaan Tarton lisäksi myös Tallinnassa saatavilla. Tohtoriohjelmat on siinä lueteltu alkuperäisillä englanninkielisillä nimillänsä, ja näissä on tosiaan se taloudellinen puoli sitten sillä tavalla, että niissä on se stipendi sitten tarjolla myös opiskelijoille periaatteessa automaationa. Ja tässä oikeastaan tämä jo kävinkin läpi, no tuossa on yksityiskohtaisempana sanottu tuo, että tuo DORA-stipendi maisteriopiskelijoille on tuo 350 euroa kuukaudessa, ja ulkoministeriön stipendit sitten joidenkin ohjelmien osalta, minne niitä annetaan, niin ilmoitetaan myöhemmin keväällä. No, tässä oikeastaan toistoa edelliseen presentaatioon, mutta sanotaan nyt vielä, että Tartu on edullisempi ehdottomasti kuin Tallinna vielä, mitä näihin elinkustannuksiin tulee. Siinä on mainittu tämä Startup Lab, josta mainitsin, International Students Ambassadors ja urheiluklubi. Ja tässä on vielä niin, voi kysellä näiltä kansainvälisen opiskelun lähettiläiltä, että mitä sopii odottaa. Omasta puolestani kiitän. Pikkusen liian pitkään taisin puhua, mutta annetaan nyt muille vuoro vihdosta viimein. Ja siis Tallinna puhuu sitten. Joo, moikka kaikille. Mä jaan tästä. Jaha. I can't share my screen. Alice, can you do it? Yes, let's see. Just a second. I will open the presentation and just a second, shares. Oh, it seems that the host disabled participant screen sharing. I can't share either, so maybe Tarttu, can you help us? Yes, give me a second. So maybe you can give the right to Elisa. Yes. Are the slides in available somewhere? You should be able to share it now. Yeah. Andre. Someone asked about the slides. We will send the slideshow after the webinar to every participant. All right. Okay. No niin. Eli mä puhun tosiaan Tallinnan yliopistosta, jossa mä opiskelen nyt toista vuotta crossmediaa. Ja me ollaan siis moderni ja dynaaminen tutkimusyliopisto Virossa, johtava yliopisto humanismin, yhteiskuntatieteiden, ihmiskeskeisen tekniikan parissa Tallinnassa. Kannatetaan älykästä elämäntapaa koulutuksen, tutkimuksen ja uniikin tieteen olevan välisen yhteistyön kautta. Ja kuten sanottiin, Tallinnan yliopisto on näistä nyt uusin, ja tämä
perustettiin vuonna 2005, kun 5 tallinalaista yliopistoa yhdistyi yhdeksi isoksi yliopistoksi. Ja tässä on vähän dataa, eli semmoinen noin 7000 opiskelijaa. Meillä on 42 yhteistyöyliopistoa ympäri maailmaa, 116 tutkintoa, 11% meistä on kansainvälisiä opiskelijoita, eli tosi hyvin niin kuin saman verran, mitä koko Virossa on. Ja meitä tulee kaikkea yhteensä 82 maasta. Meillä on aika paljon työntekijöitä yhteensä, 950, ja niistä 13% on luennoitsijoita ja tutkijoita ulkomailta. Ja sitten meillä on hyvin paljon myös noita Erasmus Plus-mahdollisuuksia. Tässä on meidän 5 kohdealuetta koko yliopiston laajuisesti. Ja nämä oikeastaan on ne, mihin niin kuin painotetaan myös meidän opinto-ohjelmissa. Ja sitten tässä on vähän näitä sijoituksia. Kuten tuossa Pekka sanoikin, niin kaikki Viron nämä yliopistot sijoittuu aika hyvin maailmanlaajuisesti. Mekin ollaan tuolla 300-400 parhaan joukossa ja noin sen 5 parhaan prosentin joukossa koko maailmanlaajuisesti. Tämä on tosi kansainvälinen, kuten mä sanoin, 42 yhteistyöyliopistoa. Me ollaan jäsenenä 6 laajassa kansainvälisessä tämmöisessä yhteistyöverkostossa. Noita Erasmus Plus-hommeleita on se 400 noin, ja me panostetaan tosi paljon koko ajan kansainväliseen tutkimusyhteistyöhön, ja tämä osuus kasvaa myös vuosittain. Ja meidän yliopistolla on tosi paljon kaikkea kaikille avointa toimintaa. Meillä on oma elokuvafestivaali, täällä on paljon konferensseja, paljon avoimia luentoja, koulutuksia, kesä- ja talvikursseja, jonne kaikki voi hakea. Meillä on nuorisoakatemia ja paljon kaikkea muuta. Ja sitten me voidaan katsoa muutama kuva. Tässä näkyy etualalla tuossa alhaalla Tallinnan yliopiston rakennuksia. Me ollaan siis aika keskustassa, ihan siis 5 minuutin kävelymatka D-terminaalista, mihin Tallinkin laivat tulee esimerkiksi. Ja tästä on hyvin lyhyt kävelymatka kaikkialle. Tässä on meidän toisiksi uusin rakennus Nova, missä on BFM, Baltic Film School, tai no silloin pidempi nimi, mutta te näette sen myöhemmin. Ja sitten tässä näkee just paljon kaikkea mielenkiintoista, mitä kaikkea hienoa meillä siellä on. Esimerkiksi filisettejä sillä. No puhutaan sitten vähän näistä tutkinnoista, mitä meillä voi saada. Eli meillä on yhteensä 38 englanninkielistä tutkintoa, ja 6 on kandidaatin tutkintoa ja 17 maisteria, ja sitten on 15 tohtorin tutkintoa. Ja mennään koulukohtaisesti näin. Baltic Film Media Arts and Communication School, eli BFM, on se, missä mä opiskelen. Mä opiskelen cross-mediaa. Puhun pikkasen kandiohjelmista nyt enemmän, koska mä tiedän paljon muitakin, jotka siellä opiskelee, ja varmaan kiinnostaa teitä paljon. Eli cross-mediassa me opiskellaan aika lailla perusteita ihan kaikesta. Meillä on täällä lukukaudella esimerkiksi ollut kurssia virtuaalitodellisuudesta ja perus AV-hommia ja kirjoittamista, mutta isoin yhdistävä tekijä kaikissa meidän opinnoissa on tarinankerronta ja isojen kokonaisuuksien hallinta. Eli jos semmoinen on se, mitä teitä kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti tutkia enemmän tätä. Me saadaan tosi paljon vaikuttaa itse siihen, että mitä me halutaan tehdään meidän opintoaikana, koska meillä on paljon ryhmätöitä ja koska me opitaan perusteet oikeastaan kaikesta, mitä media-alalla voi tehdä, niin tästä voi lähteä oikeastaan mihin suuntaan vaan jatko-opintoja tai töitä ajatellen sitten. No sitten audiovisual media on sitten toinen ja mä kysyin Anna-Kaisalta, joka opiskelee siellä sen mielipiteitä. Ja vähän sen kertomusten se sanoi, että 3 vuoden aikana ne kuvaa paljon dokumenttia, lyhyt elokuvaa, lyhyt sarjaa ja musiikkivideoita. Ja siellä on sekä tekninen että taiteellinen puoli. Ja AK opiskelee itse teknisellä puolella ja se on tykännyt tosi paljon. Ja ne oppii tosi paljon monesta eri asiasta ja tietää, että
ne myös työllistyy helposti sen kautta sitten. Ja se tekninen puoli tarkoittaa elokuvausta, ääntä, äänen editoimista, värinmääritystä ja valotusta, ja se taiteellinen puoli tarkoittaa sitten ohjaamista, tuotantoa, käsikirjoittamista ja videoeditointia, jos leffa, TV-työt kiinnostaa. Sitten meillä on humanismialat siellä. Ainoa kandi on tämä Liberal Arts in Humanities. Iina sieltä kertoi mulle vähän, että niillä on monta eri vaihtoehtoa, mitä ne voi valita pääaineeksi, mutta hän valitsi kulttuuritutkimuksen ja kulttuurianalyysin. Ja siellä tosi paljon on ihmisiä Suomesta, eli kannattaa ehdottomasti tutkia sitäkin. Sitten School of Governance, Law and Society. Täällä on myös tosi paljon suomalaisia. Meillä on lakiopintoja sekä Tallinnassa että Helsingissä. Valtteri, joka opiskelee lakia, sanoo, että ne keskittyy tosi paljon EU-lain osa-alueisiin. Eli se on kansainvälistä se myös, mitä siellä opiskellaan, ei pelkästään se, että opiskellaan englanniksi. Ja ne käy tosi paljon erilain osa-alueita läpi EU-tasolla sekä ylipäätään niin kuin kansainvälisellä tasolla. Et se on semmoinen, mitä kannattaa tutkia, jos EU- tai kansainvälinen toiminta lain puolella kiinnostaa. Sitten on Politics and Governance. Ja Sakari sieltä sanoi, että niiden pitää valita 2/4 eri moduulista, eli International Relations, Economics and Management, Politics tai Governance. Ja ne saa tosi hyvän ymmärryksen maailmanpolitiikasta ja siitä pääsee jatkaa tosi moneen eri mahdollisuuteen maisterin kannalta. Sitten meillä on School of Digital Technologies, maisteriopintoja näkyy siinä. Ja School of Educational Sciences, sielläkin on nyt pelkästään maisteria englanniksi. Sitten on vielä School of Natural Sciences and Health, ja sielläkin on tämä yksi maisteriohjelma. Sitten meillä on ne 15 tohtorin tutkintoa, jotka näkyy nyt kaikki tässä. Ja sitten pikkasen hakuajoista. Meillä on suomalaisille hakijoille eri aikataulu kuin kaikille muille. Ja suurimpaan osa ohjelmia voi hakea ihan elokuulle asti. Että mun mielestä AV-media on ainoa poikkeus tässä, että niillä on aikaisempi deadline. Mutta periaatteessa ihan niin kuin melkein viimeisinä päivinä ennen koulun alkua voi vielä päästä sisään kandidaattiin. Maisteri ja tohtoriin on sitten hyvin niin kuin aikaisemmin noin deadlineit. Ja tässä on sitten teille noin osoitteet, mitä kannattaa käydä katsomassa, jos kiinnostaa nämä meidän Tallinnan yliopiston jutskat. Ja tässä on meidän noita somejutskia, mitä kannattaa käydä kanssa katsomassa. Kiitos kuuntelusta ja siirrytään Taltekkiin. Can you guys see the slides? Enää vielä. Enää vielä, okei. Okay. Yep. Yep. Eli moi, mä oon Antti Leivo. Opiskelen Taltekissa, eli Tallinnan teknillinen yliopisto, ja opiskelen kauppatieteitä siellä. Ja vähän Taltekista, että se on perustettu 1918,
Ja se on tuossa top 3% maailman parhaista yliopistoista on QS World Rankingin mukaan. Muutama kuva Tallinnasta, varmasti monelle tuttu, etenkin kesällä aika suosittu kohde suomalaisille. Tässä näkyy kuva meidän kampuksesta, eli siinä on päärakennuksia, sitten näkyy myös noita dormeja. Miten tässä pääsee zoomailemaan, niin voisi vähän tarkemmin näyttää. Yes, eli tästä vähän lisäinfoa. Meillä on noin 10 000 opiskelijaa, 14% kansainvälisiä opiskelijoita, 236 opiskelijaa Suomessa tällä hetkellä, 28% opiskelijoista on tyytyväisiä täältä kokemukseensa, ja 91% on tyytyväisiä asumiseen Virossa ja tykkää olla täällä. Ja tosiaan mulla on tekninen yliopisto, eli tehdään aika siistejä juttuja jotenkin tuolla teknillisellä puolella, eli on, tuossa näkyy kuva itseään ja vasta ajoneuvosta. Meillä löytyy sellainen tila kuin Mektori, missä on erilaisia yrityspienhuoneita. Esimerkiksi viimeksi kun käväsin, niin Samsungilla oli huone siellä ja Legolla. Ja opiskelijat ovat olleet mukaan kehittää satelliitteja, on näkyvillä siellä Mektorissa. Et suht iso projekti ja aika pieni se satelliitti, kun sen näki itsessään. Ja just tästä yrittäjähenkinen innovaatiivinen, niin kampuksella 150 korkean teknologiayritystä Science Parkissa, mikä on siellä kampuksen vieressä. Tosiaan tämä Mektori, missä on liiketoiminta- ja innovaatiokeskusta, että mä oon student ambassador, meillä on ollut siellä kokouksia ja siinä sitten pääsee näkemään noita erilaisia huoneita. Tuossa on toi Samsung mainittu, että heillä oli siellä tilat vuokralla, missä oli esitteillä uusia tuotteita ja tällaista. Startup-yrityshautomo löytyy ja yhteistyöt johtavien monikansallisten yritysten kanssa, niin kuin Microsoftia, Googlea, IBM ynnä muita. Startup-kisoja, hankkeet yritysten ja tutkijoiden kanssa ja noita harjoittelupaikkoja. Ja tässä tosiaan tutkinnoista, eli englannin kieleksi meillä löytyy 4 kanditutkintoa, 16 maisterin tutkintoa ja 10 tohtorin tutkintoa. Ja tosiaan kandit on 3 vuotta ja maisterit 2 vuotta ja sitten tohtorin tutkinnot sen 4 vuotta. Tässä tosiaan näistä kandidaatin tutkintoista, eli International Business Administration, mitä itse opiskelee, kauppatieteet, insinööriopinnot, cyberturvallisuusinsinööriopinnot ja lakiopinnot. Ja mitä näistä voin tälleen oman tietämyksen mukaan kertoa, niin aika suosittu on suomalaisilla opiskelijoilla tuo kauppatiede ja sitten tuo lakiopinnot. Sitten meidän maisteriopinnoista, niin cyberturvallisuus, communicative electronics, sitten on computer science, insinööri puolelta ja governance, sitten ihan tuolta student ambassadoreista muutamat, jotka opiskelee sitä maisterina, on tykännyt, että kulma tosi mielenkiintoista, ja digital health. Ja sitten tässä vähän lisää näistä maisterin tutkinnoista. Tosiaan tuolla insinööripuolella niin on erilaista. Ja tässä meidän business and governance puolen maisteritutkinnot, eli kauppatieteet voi opiskella maisteriksi asti. Sitten on niin yritykseen suuntautuvat, mutta myös kuuluu tuohon MBA:ihin. Sitten on LAIST-maisteri ja Technology Governance ja Digital Transformation maisteri. Ja sitten Applied Physics on myös maisterilla tarjolla tuossa School of Sciencessa. Ja tosiaan meidänkin koulu tarjoaa stipendejä. Eli opintomenestysstipendejä löytyy, erikoisstipendejä, DORA-stipendejä, sitten on yksityisiä stipendejä. Ja mitä niin kuin tämän vuoden opiskelijat kertoo, niin matikkaosaamisesta etenkin oli tarjolla jonkunnäköinen stipendi. Ja sitten, kun tuossa sanotaan, niin informaatioteknologia, insinööritieteiden tutkinto-ohjelmat ja Applied Physics-maisteritutkinto on ilmaisia EU-kansalaisille. Ja hakuprosessista aika helppo prosessi, että ei mennyt itsellä kauan. Eli tosiaan tuolta Dream Applysta
netistä hakemus, sinne kirjoitetaan motivaatiokirje, englanninkielen todistaminen ja sitten edelliset tutkintodokumentit, niin notaarille, skannaat ne notaarille, mutta siellä lähdet tänne, se on 100 € käsittelymaksu ja maisteritutkintoista GRE ja tietyissä tutkinnoissa online-koe, esim. Kauppatieteessä tulee olemaan matematiikasta online-koe. Ja sitten on määräajat, hyvä tietää, eli toukokuun 15 on deadline EU-maan kansalaisille, ja sitten nyt heinäkuun 15 on Suomen kansalaisille, jotka hakee School of Business and Governance-tutkintoihin, eli just kauppatieteen laki. Ja se on muuttunut, että se oli, kun itse hain, niin elokuun ensimmäinen oli se deadline, mutta se on nyt muuttunut heinäkuulle, mutta kuitenkin siinä on hyvin aikaa hakea. Ja tässä vähän tietoa yhteistyöstä, mitä me tehdään eri yliopistojen kanssa, eli niitä oli 500, kenen kanssa tehdään yhteistyötä. Muut on mainittu, että KTH, Royal Institute of Technology, Aalto, monille tuttu, National University of Singapore, Stanford, varmasti monille myös tuttu, ja Berkeleyn yliopisto. Muutama kuva meidän tiloista, näkyy auditorioa, luokkahuoneita. Tässä on meidän kirjaston kakkoskerroksesta kuva. Löytyy opiskelupisteitä ja tuossa nyt valitettavasti sitä itse kirjastoa näe, mutta on iso rakennus. Ja tässä siitä Mektorista, että olisiko tuossa just näytillä se satelliitti oikeammanpuolimaisessa on. Siinä on se satelliitti näytillä, että sinne voi tosiaan mennä vaikka lukemaan tenttejä ja katselemaan. Ja sieltä voi myös niitä huoneita ottaa niin kuin varaamaan itselleen opiskelukaverille, jos haluaisi sinne mennä opiskelemaan. Ja tosiaan nyt tästä, eli kampuksella asuminen Taltekissa. Meillä on iso kampus, missä on remontoidut asuntolat. Ne on kalustettu aina, ilmainen wifi kuuluu, vuokran 120 € kuukaudessa. Se on, meidän kampus on sijaitsee Mustamäellä, eli se on keskustasta noin 20-25 minuuttia julkisilla. Mitä on niin kuin monilta suomalaisilta oppinut, niin aika lailla asutaan täällä keskustassa itse. Ja asun itsekin, että se on se parikymmentä minuuttia menee kouluun bussilla. Ja sitten kun hakee se ID-kortin, niin on julkista liikennevot on ilmaisia, että helpottaa aika paljon. Mutta tosiaan, että jos haluaisi kampuksella asua, niin se on mahdollisuus remontoiduskämpissä, jos on ilmainen wifi. Halvempaa se on kuin keskustassa. Keskustassa noin vuokrat on 400–600 € kuukaudessa. Ja sitten me opiskelijatoimintaa, eli löytyy 40 eri opiskelijajärjestöä, robottiformula, elokuva, valokuvauskerho, urheilukeskus löytyy, koripalloa, lentopalloa, jalkapalloa, salibändiä, kuntosalikin siellä on. Meillä on Taltech Cheerleaders ja sitten suomalaisten järjestö, eli OIGUS lakiopiskelijoille, Nesu Estonia on kauppatieteen opiskelijoille. Tauski on oma järjestönsä, mihin voi hakea. Se on Tallinna Ski-järjestö, laskettelureissuja ja sen sellaista. Ja sitten JOI, eli Tallinnan suomalaiset opiskelijat. Student Union järkkää tapahtumia. Ja meiltä löytyy Student House kahvila kampuksen sisältä. Tässä on meidän student ambassadorit, itsekin siellä kuvassa. Ja meidät löytää Facebookista. Sieltä voi käydä kysyä kysymyksiä, etenkin jos on. Me ollaan aika lailla jokaista ainetta opiskelee joku, että voi tulla kysyä ihan mitä vaan ja vastataan parhaamme mukaan. Ja meillä löytyy nettisivut ja blogi myös, ne on lukee tuossa. Ja tästä voitte tehdä virtuaali-checkin tuonne meidän yliopistokampukselle, eli virtualtour.taltech.ee, pääsee katsomaan sieltä, että miltä meidän kampuksella näyttää. Ja tässä vielä tärkeää, että suomalaiset, jotka hakee, niin study@taltech.ee tai ylex@taltech.ee, niin löytyy informaatio siitä hakuprosessista ja meidän yliopiston sosiaalisessa mediassa Taltech University-nimikkeellä. Kiitos.
Joo, ja nyt sitten varmaan kaikki olemme valmiita vastaanottamaan kysymyksiä, eli nyt mitä vaan tulee mieleen, niin joko tuonne Q&A:ihin tai miksei chattiin, tai sitten kai se mikrofoninkin voi päälle laittaa. Olkaapa hyvät. Okay, so we do have one question and I'm going to answer it in English. Hopefully that's fine. So there's a question about the psychology and studying it in Estonian. I'm going to send the link about that into the chat so you can check out the Estonian program there. Saako asuntoloihin ottaa koiran mukaan? Tuohan mä en suoraan sanottuna osaa vastata ollenkaan. Is it possible to bring a dog in the those housing facilities? Tiedättekö te tuota, miten Tallinnassa menee? Ei saa. Okei. Okay. Mä en tiedä, miten Tallinnan yliopistolla menee, mutta en usko. Tallinnan yliopiston asuntolat on vaan silleen, että siellä on kaksi ihmistä samassa huoneessa. Niin joo, siis ihan yhtä lailla ne fasiliteetit, mitä tiedän Tartossa, niin en pysty satavarmasti sanomaan, etteikö siellä voisi olla jotakin osastoja, jonne se on mahdollista, mutta mun on vaikea uskoa, että sinne koirat on, tai lemmikit yleensäkään mahdollisia. Saatteko kaikki Kelan tukia, tuleeko niille toimeen? No kyllä kai, jos nyt ei ole sellaisia henkilöitä, jotka toista tutkintoa suorittaa, niin kun opintotukia saa nostettua, niin kaipa niitä nyt sitten nostetaankin. En tietysti osaa kaikkien opiskelijoiden puolesta sanoa, mutta näin ainakin. Kyllä niillä tulee toimeen hyvin pitkälle. Se riippuu sitten tietysti elintasosta, että mitkä on vaatimukset. Itse olen tehnyt koko ajan myöskin etätöitä tässä yhteydessä, mutta kyllä sitä vähän niukemmalla niin tulisi melkeinpä niillä tuillakin toimeen, etenkin kun on Tartosta kyse. Ja nykyäänhän, niin kuin sanottu, niin Viro on digitaalinen yhteiskunta ja täällä on hyvät fasiliteetit, että jos ei halua niin kuin tämmöisiä perinteisiä opiskelijatöitä tehdä, niin monen kaltaista tämmöistä mahdollisuutta on sitten myös, ja nyt erityisesti kun korona-aika on entisestään näitä etätöitä lisännyt, niin kyllä niin kuin sekin onnistuu hyvin täällä. En tiedä, onko jollakulla jotain lisättävää. Joo, kyllä Kelan tuilla pärjää hyvin. Mä pystyn maksaa sekä lukukausimaksut että kaikki asumiskulut niillä, mutta mä myös teen silloin tällöin keikkaa oppaana tuolla Fotografiskalla. Se on ihan mun mielestä oma päätös, että haluuko tehdä töitä. Niitä ei ole pakko tehdä, jos ei halua, mutta ei se ikinä mitään haittaakaan. Tuilla pärjää hyvin. Ja siis siitäkin voi sanoa, että kyllä erityisesti Tartossa, ja voin kuvitella, että vielä enemmän, jos nyt joku sattuu Narva Collegeen tai Pärnuun haluamaan, niin täällä kokonaisuudessaan tämä, vaikka siinä on se lukukausimaksu ja vaikka sen joutuisi maksamaan, että vaikka sitä stipendiä ei olisi tarjolla, niin kyllä kokonaisuudessaan jää tällainen näköisesti plussan puolelle siihen verrattuna, että on Suomessa. Enemmän opiskelijatilastoista. Onko esimerkiksi oikeustieteellisiin opintoihin yhtä vaikea päästä kuin Suomessa? No, täällä on varmaan muita ihmisiä, jotka voi siitä sanoa, mutta siis ei todellakaan. Että tällähän hakeminen riippuu tietysti oikeustieteen opinnoista sitten vähän, mutta ei. Mutta alasta riippuu, että tietenkin on sitten semmoisia aloja, jonne ei ihan tuosta noin vaan mennäkään. Joku kysyy Viron kielen opiskelusta. Joo, mä vastasin, että meillä ainakin tarjoaa sen. Joo, meilläkin tarjotaan kursseja ihan yliopistolle ja niitä voi ottaa vapaasti. Joo, ja Tartossa ainakin niin on erittäin laaja tuo kieliopintomahdollisuus muutenkin. Eli tuo kielikeskus siellä on hyvinkin eksoottisia kieliä tarjolla, ei välttämättä ihan joka vuosi. Et sillä tavalla, jos niin kuin haluaa sitä puolta kartoittaa, niin se on mahdollista ja siihen ainakin meillä niin yliopiston puolesta myös kyllä kannustetaan. Myöskin kielikerhoja löytyy Tartosta, että jos haluaa silloin tällöin käydä keskusteluja, Suomi-kerho taitaa olla, se ei varmaan ole asia, jota kenenkään tarvitsee hirveästi kehittää täällä, mutta Ranskaa voi on keskustelukerhoa ja
muita tuota eurooppalaisia kieliä erityisesti. Onko ensimmäisellä lukukaudella Taltek voineen vastata siihen? Ilmeisesti on. Joo, ensimmäisellä lukukaudella on se Viro Alkeet-kurssi heti saatavilla. Että aika mukava kurssi, 3 opintopisteen arvoinen. Ei, se on perjantaisin aina se tunti. Aika simppeliä kivaa. Meilläkin on tarjolla ihan alusta lähtien. Mä en itse ottanut sitä kurssia, niin mä en saa siitä sanoa, että milloin se on tai mitä, miten se asettuu sitten omiin opintoihin, mutta tiedän, että sitä tarjotaan hyvin. Miten opiskelijatilastot, mä en usko, että suomalaista hirveän suuri osa jää Viron opintojen jälkeen, mutta varmasti heitäkin on, ja en mä kyllä esimerkiksi itse sulje ollenkaan pois sitä, että etenkin jos pystyy tällä tavalla työskentelemään, kun nyt on työskennellyt, niin mikäs täällä on ollessa hyvin mukavaa. Mä en tiedä, jäänkö mä itse Viroon, että tällä hetkellä näyttää, että noi jatko-opintosuunnitelmat ja toiveet jatkaisi jonnekin muualle päin Eurooppaa, mutta katsotaan. Ei sitä ikinä tiedä, Virossakin on hyviä vaihtoehtoja. Entä sitten, kun viron kieli on hallinnassa, niin löytääkö opiskelija helposti? Mä en tohon osaa vastata, mitä mä tiedän, niin tämmöisiä perinteisiä opiskelijatöitä kyllä jonkin verran. Puhun nyt vähän ristiin sen kanssa, mitä aiemmin sanoin, mutta kyllä niin kuin hyvin parin sanan viron taidolla, niin esimerkiksi nyt ruokalähetteinä ja muuta olen, en suomalaisia tiedä, mutta muunmaalaisia opiskelijoita ollut. Mutta se, että kuinka helposti löytää sellaista työtä, jos nyt niin kuin näin suoraan sanon, joka motivoisi suomalaisia opintoetuuksia nauttivaa henkilöä, niin se ei välttämättä ole niin yksinkertaista. Sen verran voin vielä lisätä tuohon, että siis täällähän on sitten erityisesti Tallinnasta löytyy tämmöisiä myöskin esimerkiksi suomalaisia yrityksiä, helpdeskejä vastaavia tai kansainvälisiä, joissa on mahdollista ihan englannin taidolla tai suomen taidolla työskennellä. Tartosta vähemmän, mutta täälläkin niitä on. Ja ylipäätään Tallinnassa Suomi-turismilla pystyy työllistämään itse tosi hyvin, että esimerkiksi mä työskentelen lähinnä pelkästään suomeksi siellä fotografiskalla, vaikka kaikki muut puhuu viroa. Ja tosi moni tuttu tuolta Taltikista ollut Nordealla asiakaspalvelijana. Ja on tykännyt, ja siellä pärjää niin kuin Englanti-Suomella, että suomalaisia asiakkaita siellä asiakaspalvelun kautta, että nyt tilat on vaan täällä Virossa, niin pystyy osa-aikaistyötä tehdä. Okay, so there is a question in English. The University of Tartu website mentions the possibility of continuing education. Are there any restrictions on these? For example, it's only for Estonians, or is it possible for all language speakers to participate? For example, continuing studies for master's degree in psychology. So for programs that are taught in Estonian, for these you would need a B1 level of Estonian to speak. So you need to speak Estonian to participate in these programs. So yes, it's possible if you speak Estonian or if you take Estonian courses, but you need to prove your language skill before applying, like during applying. Ja siis tuosta nyt voi vielä sanoa, että mulla nyt tuskin on ihan B2-tasoa itselläni, mutta se ei kielipäiselle suomalaiselle hirveän paljon vaadi. Kuinka paljon opiskelu vie aikaa, jääkö ohella paljon vapaa-aikaa? Tämä ei nyt sinänsä ole mun nähdäkseni kysymys, johon voi mitenkään kategorisesti vastata, että se riippuu ihan kunnianhimosta ja siitä millä intensiteetillä haluaa opintoja tehdä. Minusta tämä on ollut kaikki ihan niin kuin balanssissa, mitä olen itse tehnyt, mutta se on sitten tietysti ihan henkilökohtaisista haluista ja kyvyistä ja jaksamisesta kiinni. Ja varmasti tosi paljon myös riippuu siitä, mitä opiskelee. Et esimerkiksi mulla, kun on luova ala, niin aika harvoin jää koulujutut kouluun, vaan niitä ajattelee ihan niin kuin koko ajan melkein, etenkin jos on joku isompi projekti tulilla. Niin. Mutta kyllä sitä vapaa-aikaakin löytyy. Se on ihan, niin kuin Pekka sanoi, niin henkilökohtaista, että miten sitä panostaa.
Joo, että aikataulu suunnittelemalla, niin noista kauppa tietenkin opinnoista jää tosi hyvin vapaa-aikaa. Et just sille jonkun verran ryhmätöitä ja sitten kun on vaan suunnittelet sen ajankäytön, niin kyllä sitä vapaa-aikaa jää. Tuolla oli joku kysynyt, pitääkö Helsingin Tallinnan kampuksi jakea erikseen yhteishaussa. Osaako joku tähän vastata siellä, mikä se käy? Tämä on vissiin tuohon lakiin liittyen. Todennäköisesti, koska eikö siellä muita. Mä en itse asiassa tiedä. Eli do you know, are the prospective law students supposed to apply to Helsinki and Tallinn campuses separately? Yes, so in the Estonia.dream apply system, they are categorized as two different programs. For Tallinn University, if you want to apply in general, you can apply to two programs. And if you choose law in Helsinki and a separate application for law in Tallinn, then that's it. And they're two different programs. Joo, ja sitten täällä on toinen kysymys tosiaan tästä vironkielistä koulutusohjelmista, eli onko jotain erityisvaatimuksia, niin he or she is asking about Estonian language programs. I think that it's just that B2 language certificate, so are there any special requirements? And if you think that site where you apply to, isn't it? Probably it depends, but I think the, well. Can you say it one more time? Can you say that how do you apply to the Estonian language education programs? Are there any special requirements? All right. This, I think we can also put the links in the chat again for that, for the Estonian Estonian learning programs. Opiskelijoiden keski-iästä. Mä vuosi pari sitten sen tarkistin, kun itse täällä aloitin ja huomasin olevani siinä ihan kaussinkäyrän huipulla. Eli maisteriopiskelijoiden keski-ikä oli jotain 26-25,8 silloin. En nyt muista tarkkaa lukua, ei kannata hirttää, jos nyt sanon jotain väärin. Kandiopiskelijoiden tietysti vähemmän. Tohtoriopiskelijoista ei varmaan sitten semmoista lukua ole edes laskettu, mutta näin ainakin Tartossa. Meillä, mä voin sanoa omasta kokemuksesta, että meillä aloitti hyvin eri-ikäisiä. Meillä nuorin oli 17 ja vanhin oli 27, eli siis kandiohjelmaa crossmediaa. Sitten esimerkiksi mä tiedän, että Tarton lääkiksessä aloitti vuosi sitten. Vanhimmat oli 45-vuotiaita ja nuorimmat oli sitä 19-20, että kyllä siellä niin kuin ihan kaikenikäisiä löytyy varmasti missä tahansa noista tutkinnoista. Ja esimerkiksi omalta osaltani tuossa niin kuin sanoin, niin kaussinkäyrän huipulla, että aika tarkasti, niin se menee, mä oon syntynyt 93, vanhimmat on syntynyt ehkä 87-88 meidän ohjelmassa, nuorimmat 97 sitä luokkaa. Ehkä joku yksittäinen on saattanut syntyä 2000, mutta että se 93-95 välillä on ehkä se keskimääräinen. Meikäläisen ohjelmassa taitaa pikkusen olla keskimääräistä alempi aloitusikä. Other separate, niin medialle erillisiä pääsykokeita, tämä on varmaan sinne Tallinnaan suunnattu. Joo. No, AV-mediaan on ihan kunnon pääsykokeet. Meille oli, mä en tiedä miten ne on nyt korona-aikaan, mutta meillä oli sille, että meidän piti luoda sähköinen portfolio, visuaalinen portfolio, ja sen sai aika niin kuin luovasti itse päättää, miten sen teki. Sitten meillä oli kirjoitustehtäviä ja sit haastattelua, ja sille AV-medialla oli samantyylinen haastattelua ja tämmöistä kirjoitusluovaa videotyöskentelyä. Mutta on siis jonkunmalliset pääsykokeet kyllä. Joo, taisi tulla Taltakille, onko Business Candissa tai erikoistumismahiksi tai vaihtoehtoja? Juu, on. Eli meillä on markkinointi, management ja leadership, rahoitus. Että ne kolme siitä, että mitä itse ajatellut. Itselleni on tykännyt tosi paljon niistä management leadership-opinnoista, mutta kavereita ja suomalaisten opiskelijoiden keskuudessa niin toi rahoituspuoli on ollut tosi suosittu. Et on mielenkiintoisia opintoja, niissä vähän matikkapäätä tarvitsee lisää, mutta
jos siitä tykkää, niin varmasti tulee mukavat 3 vuotta, kun tekee sitä rahiskandia Olussi osittu. Lukukausi maksusta ennakkoon, miten maksu tapahtuu, tästä voi varmaan ja onkin varmasti yliopistokohtaisia eroja ja niin edelleen, mutta sikäli kun olen ymmärtänyt, että jos joku niin kuin yhtenäinen periaate pitää sanoa, niin kai siihen on yleensä ainakin se parisen erilaista mahdollisuutta annettu, että ainakin niin kuin yhdessä tai kahdessa erässä jossain varmaan mahdollista myös kuukausipohjalta. Joo, meillä en osaa tietenkään kaikesta sanoa mitään. Joo. Well, right now it seems there's not more questions, but if you still have questions, then put them in the Q&A. But I think meanwhile, maybe your students want to a little bit talk about why you chose, in a couple of sentences, why you chose Estonia and your school, and what do you like the most about it here? We can start with you. No, ensinnäkin tämä oli yksinkertaisesti niin kuin sellainen ohjelma, mihin pystyin kandillani tuota helposti hakemaan ja joka oli niin kuin, sopi niin kuin nenäpäähän. Et Suomessa ei tämän tyyppisiä niin kuin, kansainvälisen politiikan maisteriohjelmia yksinkertaisesti ole tarjolla, etenkään sillä tavalla, että kun mulla jos kanditutkinto oli pohjalla, niin että olisi ollut niin kuin helppo sieltä saman tien aloittaa. Ja erityisesti tällä yhteiskuntatieteiden puolella, niin Tarttuhan vaikka niin kuin todettiin, niin on hyvin ränkätty, niin suhteessa käsittääkseni vielä aika paljon paremmin ränkätty. Ja tuo Johan Skytte-instituutti, joka tuolla on kirjaimellisestikin Toomemäen päällä korkeimmalla tasolla, entinen synnytyssairaala muistaakseni, taitaa olla osa henkilökunnasta syntynytkin siinä samassa rakennuksessa. Niin, on erittäin tämmöinen kansainvälinen ja hyvä ympäristö siinä suhteessa, että tämmöisellä alalla niin koen saavani täältä niin kuin paremmat valmiudet kuin ihan yksin Suomesta myös. Ja mä päädyin Viroon oikeastaan vähän sattuman kautta. Mä oon ollut tosi kiinnostunut mediaan kaikista niin kuin mahdollisista eri muodoista lukion koko ajan ja alun perin miettin, että olisin lähtenyt leffa-alalle, mutta sitten mä totesin, että mä kiinnostaa niin paljon kaikki muukin, että yritin löytää semmoista sopivaa ohjelmaa sitten tälleen Euroopan tasolla. Ja sitten kävi tosiaan niin, että mä heinäkuun loppupuolella tajusin, että hei, Tallinnan yliopistoonhan on vielä noin haut auki, ja sitten mä näin tämän crossmedian. Ja huomasin, että se on niin kuin oikeastaan sopii mulle kuin nenäpäähän. Mä laitoin hakemuksen 5. elokuuta ja mulla oli haastattelu 16. elokuuta. Ja toi orientaatioviikko alkoi sitten jo 26. elokuuta. Et siinä piti tosi nopeasti 10. päivässä muuttaa Viroa. Et se on ehkä se negatiivinen puoli siinä, että hakee silloin elokuussa. Että pitää olla oikeasti valmis muuttaa nopeasti. Joo, mulla kävi toi ihan sama juttu, että elokuussa hain ja sitten tuli nopea lähtö, että opiskelin vuoden yliopistolla. Viestin ennen tätä, mutta päätin siirtyä tänne ja nuo kauppatietot kiinnosti enemmän, niin päätin, että haetaan sitten tänne. Ja no, nopea muutoshan se on, mutta olen tykännyt tosi paljon. Joo, mäkin olen siis tykännyt kyllä tosi paljon opinnoista ja täällä asumisesta. Tuolla on chatissa kysymys, onko aiempia opintoja mahdollista hyväksi lukea, mikäli ne on suoritettu Suomessa, onko kokemusta? Meillä ainakin pystyy, jos ne on suurin piirtein siihen tutkintoon sopivia. Esimerkiksi mä pystyisin hyväksi lukea mun aikaisempia avoimen yliopiston taidekursseja ja muita. Itse hyväksi luin yhden markkinointikurssin, että joo, on mahdollista Taltekissa myös. Joo, siis en mä näe mitään niin kuin estettä sille ainakaan, että minkä takia ei, koska tuossa kun niin kuin nuo Bolognan kriteeritkin käytiin läpi, niin niin vaan kun se on riittävän vastaavaa, ja samahan täällä on Erasmus-ohjelmissa varmaan kaikki yliopistot mukana, että ihan yhtä laillahan se on niissä vaihto-ohjelmissakin se hyväksi lukemiskysymys aina, niin kyllä näitä niin kuin käydään sitten erillisesti arvioidaan, mutta en ole kyllä ainakaan niin kuin Tartossa havainnut mitään erityisen hankalaa byrokratiaa tähän liittyen. Koronan vaikutuksesta opintojärjestelyihin
No nyt täällä on esimerkiksi siirrytty taas, Virossahan on aika pahasti lähtenyt tuo leviämään tässä, niin kokonaan etäopetukseen käytännössä. Periaatteessa niin kuin kai lähiopetusta vielä saa järjestää, mutta että ainakin meikäläisen opinnoissa kaikki on tehty niin, että on mahdollista tehdä kaikki etänä ja et siihen kannustetaan. Ja sama oli keväällä. Ja teknisesti mä olen ollut äärimmäisen yllättynyt, että nämä järjestelmät, niin kuin vaikka Viro on teknologinen yhteiskunta, mutta että nämä on ihan oikeasti niin kuin toiminut ilman aiempaa semmoista niin kuin vastaavaa kriisitilannekokemusta niin todella hyvin. Ja itse esimerkiksi vietin suurimman osan tuosta korona-ajasta Suomessa. Ja ihan hyvin kaikki onnistui, että en sitä niin kuin lähtisi pelkäämään. Mulla on vähän erilainen kokemus. Itse asiassa meillä suurin osa opinnoista onnistuu hyvin etänä, mutta sitten meillä on paljon myös käytännön kursseja, mitä ei vaan pysty järjestämään kotona. Esimerkiksi meillä on ollut valotuskursseja, missä me tarvitaan TV-studioa, ja meillä on ollut paljon ryhmätöitä, esimerkiksi elokuvakuvauksia ja muita, mitä ei vaan pysty järjestämään etänä. Että meillä on tällä hetkellä jonkin verran lähiopetusta, mutta viime lukukaudella, kun mentiin kokonaan etäopintoihin ja yliopisto meni kiinni, niin meillä jäi esimerkiksi yksi kurssi kokonaan sitten tälle lukukaudelle. Eli ei ole ihan niin saumaton kokemus ollut meillä kuin muilla, mutta kyllä tämä kaikki on onnistuttu jotenkuten järkeilemään. Joo, meilläkin tämä on jotenkin toiminut oikein hyvin nuo etäopinnot. Että kaikki kurssitunnit, seminaarit on netissä ja kokeet ollut aika lailla proktorion kautta. Että nyt on mahdollisesti yksi koe, missä meitä on tosi pieni ryhmä, niin olisi paikan päällä, mutta saa nähdä, että tämä tilanne koko ajan tässä vaihtelee. Niin. Hyvä motivaatiokirja. Sekin varmasti riippuu alasta, mutta niitä nyt on kannattaa tämä asia pistää ihan Googleen, että jos ajattelee, minkälainen on hyvä motivaatiokirjeen rakenne, niin se on tietysti aika standardimainen, mutta tietysti se riippuu sitten, kannattaa katsoa aina niin kuin ensisijaisesti se, että mitä haetaan ja mitä niin kuin haluaa itsestään, omasta osaamisestaan, intresseistään, taustastaan siinä korostaa, ja kannattaa muotoilla se opinto-ohjelman mukaan. Ei se ole sen hankalampaa kuin mikä tahansa muunkaan hakemuksen kirjoittaminen, eli voi olla ajoittain aika hankalaakin, mutta ehkä tähän on jotain lisättävää. Mulla ei ole ainakaan mitään lisättävää. Meidän ei tarvinnut kirjoittaa motivaatiokirjettä ollenkaan hakuvaiheessa, kun meillä oli haastattelut ja ne pääsykoetehtävät. Ja tietenkin kannattaisi katsoa se, että mitkä ne pääsyvaatimukset tosiaan on, että joillakin on näitä, niin kuin maisteriohjelmiinkin on jo yliopisto-opintoja pohjalla, niin siellä voi se keskiarvo sitten olla kandiopinnoissa. Kandiopinnoissa voi olla jotain YO-todistus tai vastaavia pisteytyksiä tai menneen työkokemuksen pisteytys tai milloin mitäkin, että kannattaa sen mukaan myös vähän arvioida se, että mitä sitten haluaa sanoa. Kuinka usein käytte normaalitilanteessa Suomessa? Helppoa esimerkiksi viikonlopuksi tartosta. Ei se hankalaa ole Etelä-Suomeen ainakaan. Aika useinhan täällä niin kuin voi olla, että on sitten pidennettyjä viikonloppuja. Et mullakin esimerkiksi niin monesti ollut niin, että perjantaina ja maanantaina ei ole luentoja. Mun mielestäni täällä on suoraan sanottuna niin kivaa, että en mä yleensä viitsi Suomeen lähteä viikonlopuksi, että mieluummin kutsuu sitten väkeä tänne. Mutta on se mahdollista, ja täältähän normaalitilassa todennäköisesti se yhteys myös palautetaan, niin lentää tosin hyvin erikoisiin vuorokauden aikoihin, niin Helsinkiin tämmöinen vuoro. Sillä on yhden kerran mennyt silloin, kun koronakaranteeni alkoi ja päätin, että nopeasti järjestänyt itseni Suomeen, niin kun rajat menee kiinni. Niin sehän on kaikista simppelein muoto. Maksaa vähän enemmän kuin laiva, mutta ei älyttömyyksiä kuitenkaan. Tallinnasta nyt on tietenkin vähän eri tilanne lähtee, mutta täytyy sanoa, että mä en käy kauhean usein. Mä kävin viime lukuvuoden aikana ehkä 5 kertaa yhteensä Suomessa, mutta sitten taas mulla on kurssikavereita, jotka käy melkein joka viikonloppu Suomessa, että se on ihan kans siitä henkilökohtaisesta preferenssistä kiinni, että kuinka usein haluaa käydä. Jos nyt vielä tulee jotain, niin ei kun kello on vartin yli, tässä on vielä
kaikilla kalenterissa ainakin jokun hetki aikaa. It seems so. No, halutaanko vielä sanoa jotain konkluusioita tästä, klousauksia, mitä milläkin tai kenelläkin on sanottavaa. Ei muuta kuin, että tietysti niin, jos nyt vielä jotain tulee, niin kannattaa sitten ottaa yhteyttä ja varmasti niin kuin henkilökunta ja opiskelijalähettiläät vastaavat mielellään näihin kysymyksiin myös tämän jälkeen. Täältä tuli vielä yksi kysymys, että onko opiskelijoilla jotain sääntöjä koulunkäyntiin liittyen? Tarkoittaako tämä, niin kuin, että läsnäolopakko luennoilla ja tällaista? Joo, selibaatti ja täysraittius. Ei. Siis kyllä niin kuin sanoisin, että ehkä keskimäärin pikkusen enemmän on läsnäolopakollisia luentoja kuin Suomessa, mutta sekin riippuu paljon alasta. Ja tietenkin näissä opintotuissa niin pitää olla tietty määrä pisteitä suoritettuna aina lukaudella. Se ei tietysti ole niin kuin mitenkään Viron erikoisuus, että se on ihan niin kuin Suomessakin. Se tietysti, että niin kuin sitten kun nähdään valtiovalvonnassa olevia yliopistoja, niin mitään suurempaa byrokratiaahan siihen ei liity, mutta että tietysti kannattaa sitten katsoa, ja Kela kyllä muistuttaa siitä yleensä, jos niin kuin kaikkea ei ole toimitettu asianmukaisesti. No, mulle ei ainakaan tule mieleen mitään niin kuin sääntöjä, mitä nyt olisi sen erityisempää, mitä Suomessakaan. Tapakulttuurin osalta voi sanoa sen verran, että Viro on hyvin niin kuin mataloiden hierarkioiden maa loppujen lopuksi niin kuin Suomikin. Et jos niin kuin sitä ajattelee, että täytyykö olla kanki jossakin osassa itseään, niin ei. Et mun nähdäkseni niin ihan niin kuin yhtä jouhevasti yleisesti ottaen voi henkilökunnan ja kanssa opiskelijoiden kanssa olla tekemisissä kuin niin kuin vaikkapa Suomessa. Jep, meillä on esimerkiksi lempinimet käytössä opettajille ja muuta, että ei ole mitään semmoista kuin esimerkiksi Jenkeissä pitäisi käyttää Mr. and Mrs. tai mitään sellaista, että hyvin rentoa kanssakäynti muiden kanssa ja silleen. Okei, mutta että me olemme varmaan valmiita. Kiitoksia kaikille. Onko jollakulla vielä jotain? Ilmeisesti ei. Hyvää illanjatkoa. Illanjatkoa. Illanjatkoa sinne kaikille kotiin.